Olen Tapio Puolimatka, kasvatuksen teoria ja traditio emeritusprofessori, käytännöllisen filosofian dosentti ja nyt europarlamenttivaaliehdokkaana kristillisdemokraattisessa puolueessa. Ja yksi tärkeä asia, mitä haluaisin EU:ssa puolustaa, on suomalaisen maaseudun elinvoimaisuus ja Suomen metsän hoitajien ja omistajien oikeutta itse päättää metsänhoidosta. Nythän EU yrittää ilmastonmuutos katastrofismin vedoten viedä Suomelta oikeutta päättää metsistään. Suomi on yksi niitä harvoja maita, jotka on huolehtinut metsistään hyvin. Ja nyt se EU-vallantavoittelu on menossa niin pitkälle, että ne haluaisi jo viedä kansallisen oikeuden päättää metsänhoidosta. Ja tämä on ehdottomasti torjuttava. Ja tämä on myös semmoinen ihan kynnyskysymys, että Suomen ei kannata pysyä sellaisessa yhteisössä, joka tällä tavalla alkaa toimia. Nyt me tiedetään, että Suomessa on nimenomaan metsiä hoidettu hyvin. Täällä tiedetään, miten niitä pitää hoitaa. Ja myöskin erittäin tärkeää on pitää huolta siitä, että Suomen maaseutu säilyy elinvoimaisena. Ja että täällä meillä on elintarvikkeiden ja energian omavaraisuus, mikä merkitsee sitä myöskin, että turvetuotanto on uudelleen elvytettävä. Turve on määriteltävä uusiutuvaksi energiaksi. Ja meidän täytyy tällä tavalla valmistautua mahdollisiin kansainvälisiin kriiseihin, niin että me voidaan turvata omille kansalaisille elintarvikkeita ja energiaa.